Olen Heikki Sisula ja olen toiminut 20 vuotta työelämästäni Helsingin yliopiston tutkijana ja opettajana ja toiset 20 vuotta ympäristöministeriön palveluksessa. Ja vielä ennen eläkkeelle lähtöäni olin OECD:ssä Pariisissa. Se on minun työurani lyhyesti. Tunsin Mai Nesslingin vanhastaan, siis vanhempani olivat heidän perhetuttuja ja vierailin joskus Villa Mariassa Kuusisaaressa, jossa he asuivat. Tuurin kuoleman jälkeen niin Mai oli yksinäisempi ja epävarmempi. Eri tahot toivovat, että hän testamenttaisi rahansa heille. Mä olin tvään mennessä. Mä tein monta vuotta tutkimusta täällä. Asuin pitkiä aikoja tvään mennessä. No, elämä täällä Tvärminnessä oli aika erikoista siinä mielessä, että tämä oli tavallaan niin kuin muusta maailmasta eristetty yhteisö. Ihmiset elivät täällä niin kuin jonkinlaisessa siirtokunnassa ilman suuria kontakteja ulkomaailmaan. Tehtiin aika rankkoja tutkimuspäiviä, tutkimusöitä, mutta sitten oli hyvin vilkas sosiaalinen elämä. Käytännössä joka ilta oli jossakin jonkinlaiset juhlat. Täällä syntyi useita tutkijoiden välisiä avioliittoja ja elinikäisiä ystävyyssuhteita. Sain idean siitä, että kutsuisin Mai Nesslingin äitini kanssa tutustumaan Tvärminneen ja siellä tehtävään tutkimustyöhön. Toivossa tietenkin, että se saattaisi vaikuttaa Main päätöksiin siitä, mihin hän testamenttaa rahansa. Eräänä kevät-kesän päivänä 1972, niin tänne asemalle lipui iso Bentley-auto, jota livreepukuinen kuljettaja kuljetti. Ulos astui Maija, äitini, ja heidät sitten otettiin vastaan aseman prefekti ja myöhemmin yliopiston rehtori ja kansleri Ernst Barmeen ja kasvitieteen professori Hans Luther olivat ne, jotka toimivat vierailun isäntänä. Minä pysyin taka-alalla. Mä olin antanut sellaiset ohjeet professoreille, että mistään säätiöstä tai rahoista ei puhuta. Käytiin kirjastossa, jossa katsottiin vanhoja hienoja teoksia, joissa on valtavan hienot kuvat. Ja uskon, että ne Maita kiinnosti erityisesti, koska hän oli taiteilija ja häntä kuvataide kiinnosti. Käytiin myöskin sitten vesilläkin aseman tutkimusveneellä. Se oli koko päivän retki näille naisille. Ja heitä kuljetettiin laboratoriossa eri paikoissa ja selostettiin, minkälaista tutkimusta tehdään ja miksi ja mitä hyötyä siitä on ja niin poispäin. Hi there.
Hi. How are you? Nice to meet you. Hi. What are you doing? I'm just looking at some zebras. The Baltic Sea is getting less salty with climate change, and this presents a risk for species associated with marine environments, and perhaps a gain for others who prefer less salty environments. I focus my research on plankton, as they represent a huge part of the food web in the sea, and are basically the basis of all life in the ocean. And this is why it is important to understand how freshening of the Baltic Sea will affect them. And we found that with freshening, there will be a shift towards smaller and simpler zooplankton. And this shift has big implications for the entire food web, as fish are dependent on big, nutritious zooplankton to survive. And therefore, it may affect fish stocks in the Baltic. My nestling oli tavattoman vaatimaton, melkein ujo, ja hän kuunteli. Hän ei paljon kommentoinut, mitä hänelle kerrottiin. Vaikea sanoa, mitä hän mielessään ajatteli. Äitini kertoi jälkeenpäin käynnin jälkeen, että Mai oli hyvin kiitollinen ja iloinen siitä, että täällä Tvärminnessä käytiin. Ja että käynti oli tehnyt hänen suuren vaikutuksen, mutta ei hän siinä yhteydessä vielä maininnut mitään sen enempää. Vasta joitakin viikkoja myöhemmin, muistaakseni, niin hän mainitsi äidilleni, että hän on nyt päättänyt ohjata perustettavan säätiön rahat luonnon tutkimukseen ja ympäristön tutkimukseen ja luonnonsuojeluun. Siihen aikaan ei ollut tietääkseni mitään muuta yksityistä tai yksityistä säätiötä tai jotain vastaavaa, niin joka olisi tämmöistä tutkimusta rahoittanut. Ei. Mai ja Tuur Nesling olivat innokkaita veneilijöitä. He purjehtivat paljon Suomen saaristossa. Kummatkin olivat luonnon ihailijoita ja luonnon ystäviä. Ja Maille käynti Tvärminnessä ja erityisesti se venematka, mikä tehtiin hänen kanssaan Tvärminnen saaristoon, niin varmaan palautti hänen mieleensä kaikenlaisia muistoja, ja uskon, että tämä oli yksi tärkeä seikka, jonka perusteella sitten Mai teki lopullisen valintansa siitä, että mihin hänen rahansa käytetään. Se oli tietysti ihan villi yritys. Ja se yritys sitten lopulta palkittiin niin, että Mai löysi itse pitkään asiaan harkittua sen kohteen, mihin hän varmaan ihan tyytyväisenä ja lopulta onnellisena päätti rahansa sijoittaa. Alusta asti Tvärminnen eläintieteellisen aseman tutkimuksen painopisteenä olivat Suomenlahden murtovedet. Alussa keskityttiin pitkälti erilaisten elinympäristöjen kasvi- ja eläinlajiston inventointiin, mutta 1960-luvulla alettiin tutkia myös ekosysteemin rakennetta ja toimintaa. Ilman globaalisti uniikkia meren lämpötilaa tutkivaa aikasarjaa, jonka mittaukset alkoivat jo vuonna 1926, emme pystyisi sanomaan, mikä on normaalia vaihtelua ja mikä on ihan oikeasti ilmastonmuutosta.
Tänä päivänä asemalla tutkitaan esimerkiksi, miten ilmastonmuutos tai muu ihmisen kädenjälki vaikuttaa ekosysteemin terveyteen ja toimintaan. Nyt näemme, että meri lämpenee hurjaa vauhtia ja että helleaallot meressä tappavat esimerkiksi sinisimpukoita. Maailma muuttuu nyt niin nopeasti, että meidän on pakko tehdä vielä parempaa poikkitieteellistä tutkimusta. Meillä ei kerta kaikkiaan ole varaa tehdä vääriä päätöksiä. Mun erikoisalani oli saariston rantakallioilla olevat lammikot, jotka ovat hyvin erityisiä ekosysteemejä siinä mielessä, että niissä ympäristöolosuhteet vaihtelevat nopeasti. Se asettaa näiden lammikoiden eliöille erityisiä vaatimuksia. He ovat eräänlaisia opportunistisia eliöitä, jotka ovat sopeutuneet tämmöisiin nopeisiin, hyvin jyrkkiin ympäristömuutoksiin. Näin jälkeenpäin arvioiden nämä kalliolammikot ja niiden tutkiminen on ikään kuin pienoiskoossa se ongelma, mikä ihmiskunnalla tällä hetkellä on edessään sekä biodiversiteetin köyhtymisen kannalta että ilmastonmuutoksen kannalta. Ihmiskunta joutuu lähivuosikymmeninä tekemään hyvin ratkaisevia muutoksia elämäntapaansa, jos se yleensä aikoo jatkaa elämäänsä tällä maapallolla. Meidän on sopeuduttava ympäristöön ja meidän on pakko käyttää ympäristöä, ympäristövaroja ihan toisella tavalla kuin tähän saakka on tehty.